tällä videolla käydään läpi, että miten Polarstar-aktiviteetin verkkomateriaalit saa käyttöön siellä omassa luokassa. Eli mä olen täällä Polarstarin nettisivuilla Activities Kit-sivulla, mistä nämä löytyy, nämä kaikki materiaalit. Ja voidaan käyttää esimerkkinä nyt vaikka tätä Surviving the Arctic, eli arktisilla alueilla selviytymisen materiaalia, tätä suomenkielistä versiota. Ja katsotaan, että miten tämä tapahtuu. Eli täällä aktiviteetin alalaidassa on tämmöinen siirry aktiviteetin verkkoversioon nappi. Mennään sinne. Me päästään tämmöiselle GoLab-sivustolle, josta löytyy siis Euroopan laajuisesti kaikenlaista opetusmateriaalia, ei pelkästään näitä Polarstar-aktiviteetteja, vaan myös kaikenlaista muutakin. Katsotaan täältä nyt tämän aktiviteetin preview, josta pääsee katsomaan, että miltä tämä aktiviteetti näyttää, minkälaisia asioita täällä on, minkälaisia tehtäviä täällä on, miltä tämä näyttää sille oppilaalle tämä juttu, minkälaisia asioita täällä käydään läpi. Mutta tämä on tosiaan siis demo, eli tätä ei voi suoraan käyttää, vaan sitä varten, että tämän voi ottaa käyttöön, niin tämä pitää kopioida itselleen omalle tilille. Ja se, miten tämä tapahtuu, on, että tässä previewn alla on Duplicate Space-nappi, niin klikataan siitä. Ja kun tämän avaa, niin se pyytää, että tämä GoLabs saisi yhdistää sinun Grasp-tiliin. Ja Grasp on siis taas se järjestelmä, jossa ne tehtävät ja ne aktiviteetit käytännössä sit on. Jos et ole käyttänyt Graspia aikaisemmin, niin täältä alareunasta löytyy Sign Up. Tänne on helppo luoda uusi käyttäjä. Sinne laitetaan vain nimi ja sähköposti ja salasana ja Create My Account. Mutta mulla tää on jo, eli mä yksinkertaisesti sanon sille, että kyllä tälle käyttäjälle saa yhdistää nyt tämän GoLabsin. Ja se rupeaa tekemään kopiota sinne mun tilille siitä paketista. Tässä ihan hetki kestää, kun se sitä sinne kopioi. Kun myöhemmin haluaa katsomaan niitä siellä omalla tilillä olevia paketteja, että mitä kaikkea siellä on, niin grasp.eu on se osoite, jonne tänne pääsee, ja sieltä kirjaudutaan sisään, niin pääsee katsomaan niitä kaikkia omia materiaaleja, jotka siellä on. Odotellaan ihan näin. Nyt se on saanut sen kopioitua, niin se löytyy täältä, se avaa automaattisesti sen, joka on juuri kopioitu, mutta kun katsoo täältä Home, niin täältä näkyy siis se oma etusivu, jossa näkyy nämä kaikki materiaalit, jotka siellä itsellä on. Eli jos mennään nyt tänne arktisilla alueilla selviytymiseen ja katsotaan tätä. Eli täältä näkyy erilaisia osioita. Näistä on osa piilotettu. Täällä näkyy tämä ylivedetty silmä. Se tarkoittaa, että ne osiot ei näy oppilaille. Täällä on esimerkiksi nämä opettajan ohjeet tähän aktiviteettiin, jotka on siellä takana. Jos haluaa nähdä sen näkymän, jonka oppilaat näkee, katsoa esikatsella sitä, että miltä se näyttää, niin mennään täältä ihan oikeasta yläkulmasta Sharing ja sitten Show Standalone View. Ja tänne täytyy laittaa joku käyttäjän nimi sisään, että sinne pääsee. Ja täällä tosiaan on tämä, miltä tämä näyttää oppilaalle. Ja täällä tosiaan siis vasemmassa reunassa näkyy nämä samat osiot, jotka näkyy meillä täällä. Jos avataan täältä yksi, niin täällä huomataan, että nämä esimerkiksi jokainen kuva, jotka on täällä johdanto-osiossa, niin on omana osionaan täällä, ja lisäksi tämä ajatuskartta on vielä yhtenä osiona.
Näitä osioita voi katsoa näin pieninä, tai voi muuttaa tämän näkymän täältä kulmasta niin, että tämä näyttää edes vähän samantyyppiseltä kuin se standalone view, ja tästä näkee, että miten saa ne kaikki aktiviteetit sieltä, tai kaikki osiot saa sieltä auki. Jos ei halua käyttää kaikkia näitä osioita, niin vaihtoehtoina on poistaa sieltä ihan puhtaasti jotain. Se tarkistaa, että olithan oikeasti poistamassa. Joo, olin. Tai jos niitä ei halua kokonaan poistaa sieltä, vaan haluaa piilottaa ne, niin näiden pienten osioiden piilottaminen onnistuu myös. Täältä klikataan, että hide. Ja sitten se kysyy taas, että oletko varma, että haluat piilottaa sen. Ja olen varma, ja nyt se ei näy oppilaille tuo osa. Täältä voi myös laittaa osioita vinkeiksi, eli set as hint, mikä tekee sen, että nyt jos me mennään tänne ja päivitetään tämä esikatselusivu, niin huomataan, että ensinnäkin täältä ne ensimmäiset 2 kuvaa on hävinnyt, koska se ensimmäinen on poistettu ja se toinen on piilotettu. Ja nyt tämä Arcticsen kartta on mennyt tällaisen napin taakse piiloon. Eli se on siellä lisävinkkinä. Sitä ei näe suoraan siinä selatessa, mutta sen saa täältä halutessaan näkyviin. Jos näitä haluaa järjestellä uudestaan, niin se onnistuu ihan raahaamalla. Se on helpompi tehdä tässä tilassa, missä nämä on pieniä nämä kuvat, niin niitä saa ihan raahaamalla järjesteltyä. Tekstiä pystyy muokkaamaan ihan yksinkertaisesti sillä, että kirjoittaa. Se tallentaa näissä kuvausteksteissä, se tallentaa ne automaattisesti. Jos haluaa muuttaa näitä otsikoita, niin se pitää muistaa tallentaa tästä valkoisesta napista, muuten se ei tallennu. Sillä, että mitä nämä on nämä otsikot, niin ei ole ihan hirveästi väliä suurimmassa osassa tapauksista, koska oppilaat ei niitä otsikoita näe. Mutta esimerkiksi näissä vinkeissä, niin tämä näytä ja sitten sen osion nimi, eli silloin se kannattaa miettiä. Ja myös tehtävissä se kannattaa miettiä, siitä on hyötyä myöhemmin. Jos tänne haluaa lisätä osioita, niin se onnistuu täältä plusmerkistä. Sinne voi lisätä tekstidokumenten. Esimerkiksi tämä syy, miksi et haluaisi tänne ihan oman tekstidokumentin, eikä vaan näiden muiden osioiden kuvauksia, niin on esimerkiksi se, että täällä pystyy muokkaamaan, tai siis, että tänne siis saa esimerkiksi boldin, kursiivin saa tänne käyttöön, ja se ei ole mahdollista näissä kuvausteksteissä. Mutta täältä pitää muistaa klikata täältä edit-tilasta itsensä tuonne view-tilaan, koska muuten se ei tallennu. Eli siis sitä tekstiä pystyy toki muuallakin muokkaamaan, mutta tämmönen se on sitten vaan ihan perustekstiä, ja sinne ei saa noita muotoiluja tehtyä. Tänne saa myös esimerkiksi listoja, numeroituja listoja tai noita tollasia vaan ranskalaisia viivoja esimerkiksi. Ja sitten pitää klikata takaisin view, että se toimii. Näissä on myös olennaista se, että tämä .grasp-pääte pitää pysyä täällä niissä muissa nimissä, kuten sanoin, niin sillä ei ole hirveästi väliä, että minkä nimisiä ne osiot on, mutta täältä jos tämän .grasp-päätteen ottaa pois, niin se rikkoo sen tekstin muotoilun. Eli se pitää pitää siellä. Tänne voi lisäksi lisätä tiedostoja, esimerkiksi kuvia. Sinne voi myös lisätä esimerkiksi PDF-iä, jos sen kokee hyödylliseksi. Sinne voi lisätä linkkejä.
ne linkkien takana olevat sivut upotetaan tähän näkymään. Eli tänne esimerkiksi, jos sinne laittaa YouTube-videoita, niin ne YouTube-videot tulee tällä tavalla. Tai linkkejä YouTubeen, niin ne videot tulee tänne upotettuna tänne mukaan, eikä niin, että pitää sit mennä sinne toiselle sivulle sen linkin kautta. Lisäksi tänne saa erilaisia appeja. Täällä on vaikka mitä. Tänne saa laskinta, tänne saa käsitekarttoja, tänne saa datankeräystaulukoita tai visualisointitaulukoita tai ihan tiedoston palautuspaikkoja, lisää puuttuva sana, tekstejä, avoimia tekstivastauksia, erilaisia tietovisoja, kaikenlaista. Mä en rupea käymään näitä kaikkia nyt läpi, mutta niitä voi sieltä katsella, että mikä kaikki on sieltä mahdollista. Joo. Nyt kun näitä on muokannut ja todennut, että nyt olen tyytyväinen siihen, että mitä siellä on ja haluan sen oppilaideni kanssa jakaa, niin se tapahtuu täältä samasta sharing-välilehdestä täältä oikealta tästä Get Short Link-napista. Eli täältä kopioidaan tämä linkki ja tätä jaetaan oppilaille. Eli oppilaalle tulee tämän näköinen sivu ja tänne pitää taas laittaa joku käyttäjätunnus, että sinne pääsee sisään. Ja täällä nyt oppilas näkee, että minkä näköinen tämä on. Tänne pääsee nyt tekemään, esimerkiksi vastaamaan näihin tehtäviin. Tänne voi esimerkiksi vastata. Täällä pääsee lukemaan näitä tekstejä. Täällä pääsee vastaamaan näihin tietovisoihin. Eli tätä kautta pääsee oppilaat tänne käsiksi. Näin. Jos haluaa itse nähdä, että mitä oppilaat siellä tekee, se on mahdollista. Mennään täältä oikean puolen palkista tänne Settings-osioon. Mennään myös tänne ihan pääsivulle, eikä tänne jonnekin jonkun osion alle. Niin tänne valitaan Analytics Access Owners ja Enable Learning Analytics. Ja sen jälkeen klikataan Create Vault, joka luo tänne tämmöisen osion, tämmöisen piilotetun osion, josta opettaja pääsee katsomaan, että mitä oppilaat siellä tekee. Siellä ei näy vielä mitään, sinne pitää lisätä näitä appeja, joiden avulla niitä katsotaan. App Overview esimerkiksi on hyvä. Sitten voisi olla Activity Plot, voisi olla hyvä. Sitten voisi lisätä vaikka time spent summarin, se voi olla ihan hyödyllinen. Ja sitten jos siellä on esimerkiksi niitä tietovisoja, niin esimerkiksi tämä Quiz Overview voisi olla ihan hyödyllinen. Sieltä voi katsoa niitä muitakin, että mitä niistä tulee. Ja nyt täällä, mitä näistä näkyy nyt, näistä nimenomaisista, niin App Overviewsta pääsee katsomaan, että mitä ne on ne oppilaat vastaillut niihin eri tehtäviin. Eli esimerkiksi täältä voi katsoa, että nyt tältä ilmasto-osiosta tähän vastaan napan kysymykseen otsikon appiin, niin näytä kaikki oppilaat, niin tämä M, joka oli se alkuperäinen harjoitusoppilas, niin ei ole vastannut tähän, mutta oppilas A on vastannut tänne -50. Ja täältä voi myös katsoa yksittäisen oppilaan vastaukset. Ja täältä näkee nämä muutkin, eli täältä voi katsoa, että nyt
tähän tehtävään esimerkiksi oppilas A on vastannut 3. Activity plot kertoo, että kuinka paljon oppilaat on suhteessa toisiinsa tehnyt niitä tehtäviä. Jostain syystä tämä activity plot ja tämä time spent summary ei välttämättä tunnista ensimmäistä oppilasta. Eli se kannattaa katsoa, että se rupeaa huomioimaan ne. Eli kun kirjaudutaan täältä ulos ja luodaan tänne toinen oppilas, niin saadaan sinne luultavasti myös jotain näkyviin. Ja vastataan täällä vielä johonkin kysymykseen. Noin. Niin nyt se on tallentunut sinne. Ja nyt täällä activity plotissa pitäisi näkyä tämä oppilas 2. Ja näkyä keskiarvo, eli tämä 100% on siis se, että kuka oppilaista, tai siis toimintojen määrä verrattuna havaittujen toimien enimmäismäärään. Time spent summary näyttää, että kuinka paljon aikaa kukin oppilaista on käyttänyt missäkin osiossa. Eli täältä voi helposti nähdä, että onko oppilaat vaan käynyt vilkaisemassa sitä jotain osioa, vai onko ne oikeasti ollut siellä niin pitkään, että ne olisi ehtinyt lukea sen ja ehtinyt miettiä niitä asioita ja ehtinyt vastaamaan kunnolla siihen kysymykseen tai niihin kysymyksiin, jotka siellä on. Että miten paljon ne on käyttänyt aikaa siihen. Ja täällä huomaa itse asiassa vielä, että koska se on auki, mulla täällä tämä sivu, niin tämä koko ajan juoksee tämä kello täällä. Ja täällä näkyy myös siis se keskiarvo, jonka oppilaat on käyttänyt. Mutta nyt taas, kun siellä on vain yksi oppilas, niin se keskiarvo on tietysti sama kuin se yhden oppilaan käyttämä aika. Quiz Overviewsta näkyy, että minkälaisia tietovisoja täällä ylipäätään on. Tai täällä näkyy kaikki tietovisat. Ja sitten täällä näkyy se, että miten hyvin oppilaat on vastannut näihin kaikkiin tehtäviin. Että täältä esimerkiksi tältä viimeisestä Scores Summarysta näkyy, että oppilas A on vastannut tähän yhteen tietovisaan, niin se on saanut sieltä 4 oikein. Eli esimerkiksi tämmöisiä asioita pystyy opettaja täältä seuraamaan tältä järjestelmän kautta siitä, että mitä ne oppilaat siellä tekee.